No niin, nyt ollaan tässä tämän pienen hiekkakuopan päällä. Siinä on eka kakku. Sitten lähdetään tästä tonne nylkykatosta kohti. Niin huomataan, että metsä aukeaa. Täällä löytyy näitä. Me laitoin aina yhden litrakauhallisen tänne näille aina kantojen päälle suunnilleen. Tolleen. Tuolla on. Tulossa on. Tänne vähän matkaa niin löytyy näitä kakkuja. Näyttäisi olla aika hyvin tuolta ilmat käsi kyyhkyjä havaittavissa ja niitäkin on. Ja joo, varovaa ettei ole taimia, niin mikäs tässä? Tuo meni varmaan 1/3 säkki nyt.